kameraa. Pelottaa kyllä. Ah, tää oli huono idea. Eli tosiaan homman nimi on nyt se, että mä poistin vahingossa tästä kamerasta sen aloituksen, kun me aloitettiin tää video. Eli tässä on Teemu Utter, mun hyvä ystävä. Terve! Jätkä on Hyvinkäältä ja ollaan tunnettu jo pitkään. Ajateltiin lähteä tänään vähän road tripille Jyväskylään, Heinolaan, kaikkialle, että kiertelee paikkoja. Ja tämä video tulee olemaan My Night video, eli vähän kuin My Day, mutta My Night. Mä tuun mullistamaan YouTuben tällä My Night idealla. Eli kuvataan koko yö ja katsotaan mitä tapahtuu. Me ollaan reissussa ja hienoja asioita tulee tapahtuu, mä lupaan sen. Terve! Miss me ollaan? Heinola! Me tultiin syömään tänne. Mä en vaan tiedä, saaks täältä ruokaa enää. Nälkä on ihan hurjaa. En oo syönyt tänään mitään koko päivänä melkein. Maha kurnii. Tarvii murkinaa. Niin, mä tilasin tällaisen jättipekoniateriaa. Maksoi 9 €. Mä kelasin, että niinku mulle annettais niinku todella paljon pekonia sinne väliin. Se olisi niinku tosi iso ja tietysti niinku ihan yyper hyvä. Ja kattokaa. Kattokaa tätä sisältöä. Siis jumalauta, siellä on yksi pekoniviipale. Yksi pekoniviipale, jättipekoni hampurilaisessa. Mä oon pahasti pettynyt tähän Hesburgerin toimintaan. Enää ikinä tuu Hesburgerin, varsinkaan tilaa jättipekoniateriaa. Sitä oli ihan kauhea virhe. Wow. Ai että, siinä oli jälkkärikahvi, aina kiva. Siinä oli Heinola ABC testattu. Oli ihan hyvät safkat, paitsi et... Ai hyvät safkat, vittu. Sori, mä unohdin jo kokonaan. Oli ihan paskat safkat. Siis mä oon todella pettynyt. Yksi slice, kelatkaa. 9 €. Minikana hamperikin näytti paremmin kuin Susa. I shut my eyes, trying not to speak. Pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. I'm going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like fun. Jätkö mut vielä? Hei etsen sä tiedät, en ilma sua selviä elämästä. Sillä sä loistat pimeäs. Ja mä tuun sinne vielä. Mä etsin sut sieltä. Eikä tarvi huutaa ees nimeäs. Sillä sä loistat pimeäs. Vaajakosken legendaarinen ABC, yksi Suomen parhaimpia ABC:itä. Olemme melkein saapuneet Jyväskylään! No niin, ollaan saavuttu Jyväskylään. Ja nyt meillä on suunnitelmissa se, että me käydään ystävien luona vähän tässä nopeasti. Kello on jotain 10:55 illalla tällä hetkellä, mutta silti vielä aurinko paistaa ja tää kesäilma on ihan mahtava, juhannus lähestyy. Kaikki on niin siistii. Mennään näihin hienoihin jyväskyläläisiin kerrostaloihin vähän kyläilemään ja sitten jatketaan matkaa eteenpäin sit kohti mökkiä, mutta parkkikiekko meinas unohtuu, niin laitetaan se vielä noin. Varmuuden vuoksi, ettei turhia sakkoja tule. Wow, wow. Siis ollaan edelleen Jyväskylässä. Tällä hetkellä kello on yli 12 jo. Ja me ollaan tällä hetkellä menossa Jyväskylän keskussairaalaan. Siis Jyväskylän keskussairaalaan tämän hyvän ystäväni Teemun takia. Hän kärsii astmakohtauksesta. Siis Teemu ei saa henkeä enää kunnolla.
Ja hyvänä ystävänä tietenkin mä sanoin, että nyt me lähdetään keskussairaalaan, me käydään kysyä, että jos sais astmalääkettä, koska Teemu unohti astmalääkkeen. Se on kuolemassa. Himaan. Niin se on todellakin kuolemassa, minkä takia tässä syvän clickbait-otsikon Teemuni melkein kuoli. Teemuni. Teemuni melkein kuoli. Kaverini melkein kuoli. Eli tota, me ollaan nyt menossa pelastaa Teemu henki tonne keskussairaalaa kohti ja tota, toivotaan, että Teemu saa lääkettä, niin meidän roadtrippi voi jatkua eikä tarvi ottaa ambulanssia. No niin, päivystykseen mennään nyt ja Jyväskylän keskussairaala. Yritetään saada pojalle apua. Pyörä tuolle ainakin löytyy. Jos ei kohta enää henki kulje, niin Semi työntää vaikka viimeiseen tätä miestä. No, me päästiin sairaalasta ja poika on uudesti syntynyt. Vaikka ei mitään lääkettä annettu. Saatana. Siis tota, ne ei kuulemma terveysasemalla voinut antaa tota yhtä henkeä avaavaa lääkettä kaverille. Hänellä oli kuulemma ihan normaalit arvot ja vaikka on aika tukkonen. Me ollaan täällä Jyväskylässä löydettiin tämmönen kiva polku. Ja nyt me lähdetään tänne polkuun tutkailemaan tänne polulle, että mitä kivaa täältä metsästä löytyy. Täällä on ainakin ranta ja täällä on aika pimeetä. No niin, sit löytyy järvi täältä. Wow! Siis kattokaa tätä. Herranen aika, kello on 12:30 ja tältä täällä näyttää. Mä en tiedä näettekö te, mutta löydettiin lampaita. Hei, olemme hieman ujoja, ethän tule meidän laitumelle. Mitä Teemu ja Semi tekee? No vittu yli! Me mennään laitumelle. Laittomille teille. Toivotaan, että kukaan ei tuu, koska tää vaikuttaa vähän laittomalta. Mua kyllä jännittää aika lailla. Vittu laitonta. Kela ei kukaan ikinä mennyt lampaiden asuinalueelle. Nyt alkoi pelottaa. Ne näki meidät. Mitä me just tehtiin? Ne lähti kaikki haneen. Ne oli oikeesti ujoja. Ne lähti kaikki haneen. Mennäänkö tosta polulta, että se kerätään vaan sinne pelästy meiltä? Tuolla on varmaan 30 lammasta, jotka kaikki vaan tuijottaa tänne. Tää on oikeesti aika creepy. Ne kaikki kävelee joku 3 askelta eteenpäin koko ajan. Okei, tää homma lähti kuumottavampaan suuntaan. Tuolla meni äsken semmonen mies, jolla oli koira. Se oli vartiointireissulla. Teemu vaan haluu mennä silittelemään noita märehtiöitä. Teemu, meidän täytyy lähteä nyt. Koska... Hei, se on tuolla taas, se on tuolla taas. Se äijä. Oh shit. Oh fuck. Se äijä on tuolla. Apua. Sillan yli, silta. Pelottava silta. Hyvät naiset ja herrat. Edelleen Jyväskylässä. Tällä kertaa mä toteutan ehkä mun kanavani hulluinta idea ikinä. Me nimittäin lähdemme nyt Laajavuoren hiihtokeskusta kohti. Ja meillä on tavoitteena kiivetä kielletylle Matti Nykäsen Hyppyrimäen huipulle. Hyppyritornin. Tästä tulee mielenkiintoista. Lähdetään nyt tallustelemaan eikä tätä ihan jäätävän kokoista laskettelurinnettä ylöspäin. Ja kello on tosiaan 1.30 yöllä. Me mennään puuportaita pitkin. Ja sitten taas kerran tulee yksi suljettu kyltti. Nyt meni hulluksi. Wow. Oh my god. Ei jää mitään helkuttia. Damn, nyt alkaa olla tiputusta. Huhhuh. Puoles välissä. Pikku hapot iskee. Tällaiset iltahapot. Nousee. Ylemmäs. Eikäs hapota. Jatketaan. Tony Hawk! Noin. Hei! Mitä? Enää puoliväli. Oh my god. Taas vähän pelottava. Mitäs täällä löytyy? Pääseekö sinne? Mä en tiedä, että ette näe varmaan oikein mitään, mutta täällä on uunia ja kaikkea kivaa mennä. Siisti. Hylätty asuntovaunu. No, ainakin se ollaan ratkaistu, Hylätys asuntovaunussa ei ainakaan kummittele. Se on hyvä asia se sellainen. Siinä se on.
Hyppyrimäki. Oi paska. Kameraa. Nyt pelottaa kyllä. Tää oli huono idea. No. Mitä Teemu edellä sitä semi perässä? Täällä me ollaan nyt. Aikamoinen saavutus. Kello on vasta 2 yöllä. Tällaista sit päätettiin lähteä tekemään. Kelatkaa, että se Matti Nykänen tuli tuolta, hyppäs tosta ja lentää tonne. Siis mä en ikimaailmassa tekis tota. En ikimaailmassa. Siis rakkaat katsojat, nyt on kyllä adrenaliinit laskenut vihdoin, ollaan päästy autoon turvaan. Ja matka jatkuu vihdoin ja viimein kello 2.05. Kohti Hänniskylää. Hänniskylää, missä hänen mökkinsä sijaitsee. Ja yö sen kun jatkuu. Jatketaan ihmiset, jatketaan. Olemme saapuneet mökille, mutta nyt pitää olla hiljaa, koska Teemun vanhemmat on jo nukkumassa. Ja kello on tosiaan 3.15 yöllä, vaikka siltä ei näytä. Ja nyt minä ja Teemu lähdetään seuraavaksi veneellä tonne järvelle. Kattelee mikä meininki vastarannalla on. Se ei ihan onnistuuks toi siiman laittaminen virveli. Kala miehii kuulemma. Onnistu. Miten nyt oikein menee? Onnistuu. Nyt lähti. Ai nyt lähti? Joo. Katsotaan, heitäks mulla saada kalaa ennen kuin tää meidän vene uppoo. Tää on vähän huonossa vaiheessa. Kuten kun se tulee. On tää meidän roadtrip johtanut kyllä mielenkiintoisiin mestoihin. Oh. Se mitä sä oikein teet? Äyskäröin. Ei oo parempaa äyskäriä, niin sinne pussiin vedet ja yli laidan. Toi. Kiitos, katsoit.